Både baby, puhdas pohtin, siellä kohdasitte asta vuonna odasikon. Täällä mannimus vahku valta odasat. Stada pusehtää kuokta tuo kolmona plohkai. Mannalaga almuhu voi pohtiakin stada pusehtää, jälle siellä ka suokan masle enemus shaddu fridja tietnesis romsa filkas kuhta tjukkis 3%. Prosentti mieltä sielläkö suohkan okta pohtiakin pysähtä voistin, mutta saatni jo tehdä Ivar B. Pressbak mui ikäl tahle makkake valmi. Pysähtä lännumma vuodeton jo ennäs osille semma, mii tjuotsi suohkan propositionnes kässä maanus danjagi lohkason nähtä avisi. Sielläkö suohkan ajuu kuhta tjuokis ohtsi miljoon runna empo toadikin pohtiakin ko danjagi. Täällä tuossa pinnanas läsihus vain nagodit juovut palkka ja haddesattu, mutta taas ei baadis tuodat. Mi aines lihtsimme saavan empa suohkan pusehti muhe mi odjon shat meide liike lohka presspak mu. Loguht ma raadehusas lehtsi missä maanus tanjaki chaiehetse shattu kaskal vihta chukkis koktologi vihta ja vihta miljardungna oktases tietnesin suohkanis romsas. Kuokta tuo kolmona blogi outas. Merostallan shaddu sielläkin leidälle kuokta tjukkis ofta miljoon runna, mutta manjel suohkan propositionna käsmanus teillä täällä sanan jäljä tjukkis kautsiin miljoon runnin. Vähäs parku stuora vähkin. Vuotna siitä jatkoskoulussa numma äära skoulin läsierrä päivi, kossi varge puri asio outas. Skoulas lähe kuokte tuha kuulareis lämmäs sieltä projekta uprasun dagsverk nammases parkkuin, millä jahkaases hekte aksuun laagiduvan nuoren nuoret autas. Ohpi kalge ofta päivä parkat ja sisäpuolus tämän päivä kalga mannat outanemi projekti Aasias, Afrikas tai Latina-Amerikas. Vuonna sitten jatkoskuulla lävaljen parkat vähkähän tihti Kambodža, millä Aasias, projektin mi ei oftaske ääräs lähti. Okta aga man ohpi vuonna sitten jatkoskuulles lävaljen Kambodža lähden tihti, kun siis lä ohpehäji kiillä oran toppe ja si oin ähti kiili toppe tarpeisi vähki. Projekta jodihuva ohpin. Ja siinä mä toimii projektamassa nämä chahti elimi tai Water for Life. Projekta galga vähkii kiiliasit vaju rainas chahti filterin, mi valta edet kautsilugi vihta prosentta bakteerit chahtis. Mannan jäki ohpit chogge kuhtulugi vihta tuha runna projekti ja si oina ahtele vähkin. Ko asit osti chahti filtere, mi maksaa sulle vihtanar prosunna, tässä ei ole tiedot musiikallisuudet ja kahta filtreä, ja siinä ei ole ohpua tervasuolta, puhtisintoilua ja pietman pirra. Tuossa vuosittain jäkki projektissa skoulun nagoli addit chatsifiltreä patsil 3 pärsitte. Tämä on jäkillä kohtelukin vihta tuha olemme main lärainnes chatsi. Vähäs parkuin sahti vähkiit olu lohka jodi hädji projektissa Lurentine Nurmu. Se on myös muistelahtelijaa tuoda perustumme ohpin vähkiit ja että si ei lihtsi sahtan toimii projekta ja vähkiit, jos ei elähuset sielläkä suohkanis lihtsi vastaivaltan ohpit ja addan toarjake uudepäivis. Tänne kidahpäivi läpitsen kokitlogi viidahpäivai kolkkomaanus. Kelle projekta farkkaa luohpahuvun? Asta vuonna kella kohti ja asta vuonna kella maanekaidi lehtsä Skotlantas kohti vahku aiki kella projekta oktavuodas. Loopaka suohkan parga kella outenämin eges suohkanis ja tää projekta lää okta parko näyvun mai siilet kevahan. Tää projekta kella laukun metodihka alkohuve kohti tuha logis ja kalkataan loopuhuvut. Missä lämmäs kuussin studios asta vuonna kellokoodi Jodi Hedji Lars Juor Halunen ja missä lässiedä reportaasia salangin nihetteri siittus, koska on muistella empo tämän pirra. Riddu le pysähtä voisti. Mannan mannodaga almohuvista ahta pysähtä millä bachelors 1 000 miljardia runna kohti tuo korvona blogi outas. Riddu festivaala olahi pälle miljoona lasahus pohtajakin pusehti ja ojo okti puhti kokti tjokkis ofta miljoona staat pusehtas.
Festivala hovda Kirsti Lervoll la ilus ko kulturdepartementet dolla de halachan sin festivala. Son la hui moftet ko kulturdepartementet atna arvo sin borko jo la dal statebudsjetta bokte jollu dämen ene ruudait sitchide. Ritu Riddu festivala mait päässä dal puori tietty johkin ja markan fevredan parkuit saami daittari ektui miehtä jägi. Festivalas lä bor internationalas oftas parku, mutta mait kulttuurlaagi deji kun norkas. Tal adda veilö suola outtidi saami daittarit pirra jägi nuotte saamit pääset äänet lautin oudan bukti taittegis. Tässä festival hovda kisti lärvol. Tämä lasahus startupysähtäs adda mait sitsiide väylösvuoda asahi tietojuhkin melbarki virki. Mutta man viittis virki taas la sahka la vahtis tatsa. Ulmilla mait puoridit almagi kaskasas oftasparku tatsa lervol. Tällä asi ain hui olas, mutta millä harvostallan vuoris juodait tarpuit koodzaimet tai ruodait. Juttale lämmäs nannet tietojuhkima ja läisti hit riikkikaskasas oftasparkku son luohpaa äänen ko saami nähtä siidui. Otsjo oftadas toiman valka. Sillaka suohkan ja kolma ranja suohkana otsjo oftas toiman valka mannan kaskavahku. Valka juhkuju tjaksja konferanses vuolde min lagiduvu romsas tamvahku. Oftast toiman valkaa kokte tuo koktenup lohkai maanai Davi Norka universiteetta puhtsivissui ja suohkanitte stjellat, loopat, mallafuomi ja Perttu oftast parkkutihte pahkadas toftir ornigin. Palkka lää vihta tuo runna ja juhkojuuva jahkasetsest ja dan haavelen jäljä kärte ko juhkojuuvi. Lä sama ko pahkadas toftir ornet kaskal suohkani otsu dan palkka kokte tuo koktena blogi outes. Misle pahkadas toftir orne mi toima huipuudes, sihki ilun ja otsupas vuoden asside tai suohkanin. Tän mi saavat, että tää sahta lämmen mieltä ajut ivarstaatik suohkana mait selvä tän ordigi. Lohka haltahus hauta sielläkä suohkanis Elisabet nytti nähtä avisi. Palkka mait addo juuvit tai suohkanitte, ko siibarki tän kuului ahte kaunat, oktases choutasit pohta aikki tervosuolo palvelusaitte min regionas. Televisot tanhaave, saavamismi oinelifas pohtepäärilaga, elle tervan.